Hei ja tervetuloa treenaamaan. Tänään vahvistamme yhdessä lihaksistoamme suurta kansallista lenkkipäivää varten. Jos liikkeet tuntuvat alkuun liian hankalilta, sinä voit ihan hyvin tehdä niitä kokonaan ilman käsiliikkeitä. Hyppää mukaan svengiin. Nyt mennään. Ensimmäinen liike. Myymälää kohti käynti. Reipas aerobic marssi, joka johtaa energiseen kaupan oven avaamiseen. No niin, sitten mennään. Valmiina ja nytten. Askella, askella. Polvet ylös, kädet mukaan kauppaa kohti. Myymälä kohti. Ovi auki nytten. Ovi auki nytten. Toiselta puolelta. Nyt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Noin. Toinen liike. Lenkin kurotus. Dynaamiset suurilinjaiset venytykset ylä- ja keskihyllylle sekä kylmäaltaaseen. Sit mennään. Ylähylly, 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 ylähylly. Keskihylly, keskihylly. Ah. Sieltä vielä otetaan. Ja kylmäallas. Katse ylös. Vatsa sisään. Ylähylly, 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 ylähylly. Keskihylly, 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 keskihylly. Liike 3. Korihihnakierto. Kiertävä keskivartaloa venyttävä liike, jossa nostetaan ostoskorista lenkkiä hihnalle samalla polvilla joustaen. Ja mennään. Eli sitten korista kiertäen lenkkiä hihnalle. Korista hihnalle. Jaksaa, jaksaa. Korista hihnalle. Vaikkei jaksa, niin jaksaa vaan. Liike 4. Ostoskassin nosto. Ja sit pumpataan. Nosto. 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 Ja nosto. Vielä vaan. Nosto. Ja nosto. Ylös. Alas. Ei väsy. Ylös. Alas. Hapa kasvaa. Mitä enemmän nostaa, sitä enemmän se kasvaa. Ja vuorotellen ylös, alas. Jaksaa, jaksaa. Haukkaa, haukkaa. Viimeinen liike, uunikyykky. Erittäin syvä kyykky, jossa noustaan kädet uunipeltiä kannatellen ja työnnetään pelti uuniin. Eli ota käsiinsi uunipelti ja sitten lähdetään yhdessä. Y-K-K-ne, pelti uuniin, pelti uuniin, pelti uuniin ja toinen uuni, pelti uuniin, reisillä, työnnä, pellillä, käännytään, pelti uuniin, lenkkivuoka uuniin, pelti uuniin, purista pellillä, purista pellillä ja viimeisen kerran, noin, hyvä, se oli siinä. Elikkäs. Sitten otetaan tähän vielä loppuvenytykset ja sitten ollaankin vetreinä ja valmiina kansalliseen lenkkipäivään, jota vietetään aina elokuun 3. perjantaina. Lähtekäämme siis kaikki lenkille sankoin joukoin. Hei hei! Hei hei! HK:n sininen lenkki!